miehen, missä me tällä hetkellä ollaan? Me ollaan täällä Vaasan laskuvarjo. Mikä tää on? Kerho. Laskuvarjokerho. Kyllä. Mitä sun menossa tekee? Mä oon menossa tandem hyppäämään. Okei. Okay. Oliko tämä oma idea vai? Ei ollut oma idea. Täällä on syyllistä. Tämä on yllätys. Mutta varmaan vinkkiä on saattanut tulla siitä, että mä varmaan aina puhunut siitä, että mä haluaisin käydä hyppäämään. Okei, hyvä. No mitäs fiilikset tällä hetkellä? Todella loistavat. Ei jännitä vielä? No kyllä, pikkuhiljaa alkaa tulla jännitystäkin, mutta varmaan sitten aika paljon jännittää, kun ollaan ilmassa. All right. Tei mitä, kone tuli platalla ja pistää kamat päälle ja mennään katsomaan, mitä se koneesta näyttää. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home, when I'm from here. No niin, ollaan puolesta matkan 2 kilometriä. Mitkä noit fiilikset? Aivan loistavat edelleen. Haluatko sä lähettää jotain terveisiä sille porukalle, joka odottaa tuolla alhaalla? Ei muuta kuin, että kiitos. Tää on aivan loistavaa. Like I was too weak to be someone else. Good thing that I'm a creep when I'm singing alone. But it's like I couldn't see straight on my own. When I fall, I start again. And when I feel like I'm just dead. And when I call, it comes again. No, miltä se tuntui? Se tuntui aivan loistavalta. Se oli hyvä hyppy, se oli hyvä hyppy. Eikä? Se oli no niin. Siis todellakin on semmoinen olo, että vois mennä uudestaan. Hyvä. Se menee niin nopeasti se pudotus, että siinä ei jotenkin kerkeä tajuta, että se meni.